Tää on meidän vaellusvideo. Vai mitä? Kaikki YouTuben ääliöt. Kyllä. Nyt minne päin olette oikeastaan menossa? Me vaelletaan metsää. Häh? Minne? Ainakin tuossa jotain syötävää. Kato pikku siääni. No Mitäs sä? aika komia on. No aika hieno se on. Mutta Siihen meni siääni. me sitä olisi voitu syödä. Ai. Päivän kuluttua. Yeah. Tossa me äsken oltiin, me nukahdettiin. Meitä väsytti niin paljon. Joo, ihan vain. Mennäänkö tänään vuorolta alas? Joo, mennään. Mitä? Mennään hyppäämään vuorta Ihan vaaralla. alas. Toni menee vessaan. Mennään Toni hyppäämään vuorelta alas. Ei nyt sentään, Pentti. Kaveri käski sanoi viikkojen kuluttua. Tuolla on Kepukkala, vaan mennään sinne. Auts. Niin, siellä vuori. Täällä tulee paljon puurunkoja kaatui. Niin, wow. Tää mennä sirruta. Joo, sori. Niin. Pentin. Mulla tippus tänään €20. Kun me oltiin lentokonehyppyäks. Menitkö polku tästä? Joo, Pentit kato. Joonas. Menisin astuu siihen. Oikeesti. Ai niin, nyt alkaa vuoristossa. Joo, mä kuvaan siitä. Niin, mitä sä sitten? Nyt alkaa. Sori. Ups. Tää alkaa vuoristotie. Täällä on kuulemma liukasta jo. Ja karhujakin löytyy. Niin löytyy ja mikä toi ääni oli? Mikä? Kauhean muhkura. Niin kivi. Ui, mä menin mun jalan taas ja jätkä veti lemit siellä. Ai mun polvi osus tohon. Täysin kun meni Ai. Häh? Molemmin on yksi haaveri. Mulla on 2. Mä versin polveni tohon kiveen ja sit mä väänsin jala sitä ennen tosta. On myös kans hauskaa. Jatketaan. Tänne punkkiliikkoon me mennään sit vai? Joo. Täällä ei edes pääpustikka. Varoittaisin kauhean nyt. Ai mua pisti nokkonen. Hei, täällä voi olla käärmei. Täällä voi olla käärmei. Pitää tömistä. Häh? Mä tömistelin, ne ei oo enää täällä. Mä tömistelin, mikään käärme ei oo enää Suomessa. Kaikki. Hui. Mä tuun tonne, kuoliksä? Mitä sulla kävi? Ui, mä tipuitte. Tää voi olla vähän kakkanen tänne. Mitä? Oliko siellä käärme? Oliko? Hui, nyt juostaan. Nyt se lähti. Niin lähti. Tehdään näin sillä. Mitä? Kato, mä oon lukkara. Oot sä kokkioinen? Niin tässäkö mulla kävi viimeksi haaveri? Eiku, niin, mä liukastuin tästä näin. Pää meni tohon kiveen. Ai.
Toni itki mun puolesta. Mä vaan karjusin. Niin. Silloin äitikin jo kuoli. Eikö Toni Hups. soit väärin Pertti itki sun? Eikö mikä se nyt oli? Niin Toni, sun nimi on Toni Joonas Pertti. Ai niin oli. Porttilainen. Ja mä oon... Varo, tää oli se, missä me ei kuolla. Ai, mikä tää oli? Kuolla rakkaa. Kato mustikka. Salamet. Mats! Miss? Sademetsään. Me mennään sademetsään. Toni, mä pysty tämän. En mä pysty tähän. Miks me mennään? Oi jumaliste! Me kuollaan! Mitä? Tää on turvallisia. Joo, tää on parempi reitti. Varo, toi kuolee tosi helppo. Tässä sä menet kuolla. Saunajaakko oli tuolla. Mitä? Tuolla oli jötökkä. Ai joo, täs mulla kävi kauhea. Kaaduin tosta noin. Niin Toni, mulla on kamera. Anteeksi Pertti. No ihan sama, sua voi sanoa Joonakseksi. Toni Joonas. Eiku mikä? Toni Pertti Joonas. Ota kiinni. Ota se. Mä tuun alas. Toni kikka. Mikä? Toni Pertti Joonaskin kaatus. Tästä kuulee, että on vaarallista. Miks me ollaan täällä? Kato. Täällä on tököi. Tuu äkkiä. Toivottavasti kukaan ei näe tätä videoa. Ihan Mikä tän nimeksi tulee? mitä? Mikä tän nimeksi tulee? En mä tiedä. Metsäretki. Oo, ihan hyvä. Joo, kaunis nimi tälle kamalalle sademetsälle. Kaunis. Täällä oli Käärme! Vai missä? Oikeesti. Missä? Se tippuu, se luikertelee. Oi vitsi, se on vaarallista. Se oli varmaan Se on koopra. Se oli boa-käärme. Ai niin, täällä on tää pummia. Koti. Ai pummia. Mene siitä, idiootti. Anteeksi. Hei. Tonne kun se... Hei, kipe sinne bugi. Mistä otit nokkosesta kiinni? Se olisi kiva kuvata. Ei, en mä siitä oikein. Hei, mentiinkö me tänne? Ai mun jalka. Mentiinkö me Katsokaa tänne? meidän viime video. Niin. Nyt näette nokko. Niin. Next video sit varmaan joku... Ihan huono. Niin, se on varmaan ku... Niin, no joo. Toni varmaan hyppää monta. Häh? Tosta ylös. No kiipee. Mikä sä? Kun kato mikä mulla on kädessä. Tää on 8 minuuttia tää video jo. Amppariko. Kato! Kiivetään tonne ylös ja nyt jatketaan ensi kerran. Miksi me kuvataan tämmöstä sontaa? En mä tiedä, tää on ihan kakkasonta. No tää on kyllä ihan mukavaa kuvata tämmöstä. Ihan. Täällä on liukasta kallioa ja hengenvaarallisia kivikoita ja koopria ja mitä kaikkea kakkaa lisää täällä. Kaikki on eläin. Niin, karhukin. Ui, kamala karhu murasi. Mikä toi jää? Karhu murisee. Lähetään äkkiä pois. Mene sinne sitten. Kiipee, karhu tulee. Hei tästä. Tästähän mäkin pääsen. Käärmeen koloin. Toni, tommosia ei puhu. Pertti, tommosia. Käärmeenkolo! Oh, täällä on varmaan pum. Oikeestikö? Tos noin. Äkki! Äkkiä ylös, niin me selvitään. Niin, ne tappaa meidät. Ei me pääse tästä eteenpäin. Me kuollaan tänne. Kuuntele mikä Suomen. Mörkö! Vaakaru! Vää! Mikä se oli? Oli karhu! Me kaadutaan tänne. Kulkaa!
Mun kamerassa oli ötökkä. Oi. Oi juma. Mahdoton. Miks? Okei, mä painaan. Mä tuun täältä. Häh? Älä nyt sano, että me ollaan keksitty. Tietenkin ollaan. Häh? Tietenkin ollaan. Niin. Kiva juttu muuten. Saa tutustua uusiin paikkoihin. Mutta ei enää taas uudestaan. Ei me nähdään vanhoja paikkoja. Me vaan tutustutaan uusiin paikkoihin. Ihan kiva oli. Tänään taas mustikkatauko. Noin, sopivan pitkä. Mitä? Me mennään. Niin. Huju. Ja. Paita. Oh, ei tuli. Ai, sulla oli teepaita siellä. Ei mulla näkyy. Klumpsista. Elikkä mustikka suuspalva. Mä en ota mustikka. Väistä! Hei vitsi! Pyi! Sä söit varmaan käärmeenpään. Ei kun mä söin pilaantunut. Hyvä. Pilaantunut. Niin. Missä nyt oikein ollaan? Mennään kylällä, mikä tuolla on. Joo, jäs voidaan mennä. Ai niin, mehän ollaan eksytneet. Ei me mitään kylää löydetä. Ei voida kyllä taloin. Vautsi, mäkin näen. Niin. Kohdalla varmaan. Toi on kivet, mä tiedän noin. Etkä tiedä. Tiedän, ne on meidän pihan lähellä. Eiku, Ops. mä tiedän noi kivet. Et varmaan tiedä. En mä sittenkään tiedä. Mennään sitten. Joo, jatketaan Mennään vaan. Ne vaan näytti niin samaa mitä meidän Eikä näyttänyt. Kyllä aika paljon näytti samalta. Oikeesti varmaan näyttänyt. Ai, mä luulin. Vaan et ne olis. Mikä toi oli? Karha! Ei sinne. Tänne. Missä se kylä muuten on? Ei edes tiedä. Ai niin, me ollaan eksyneet. No mennään tänne. Täällä on varmaan joku karhu. Ei me jaksa käyttää mitään karhun kuvita. Toivottavasti uskoitte, että karhu. Karhu tulee. Mä veikkaan, että tätä videoa haukutaan. Hei, varo! Varo, Pentti! Au! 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 Selvisikö sä? En. Entä puhe? Eiku kamera. Ei. Harmi. Voi harmi. Juosta äkkiä tonne. Miks? Siellä löytyy vaan mitä hauskaa. Karhu tulee! Joo. Ei se Oli hoppu. Noin viikonloppu. Niin. Paitsi että on tiistai. Oi. No sit tarina on loppu. Eiku. En mä tiedä. Me on... Jakso loppu, se on hyvä. Niin, jakso loppu. Joo, nyt me keksittiin. Eli heippa! Miten tää lopetetaan? Ajatus.